Kaunis katsoja, mä haluan tehdä video alkuun nopeasti toivottaa mun serkkupojalle Aaronille hyvää syntymäpäivänä. Myöhäiset onnittelut, synttärit oli viime viikon loppuna, mutta hyvää syntymäpäivää Aaron, laittakaa kommentteihin. Hyvää Kaunis katsoja, toivottavasti sulla on hyvä päivä. Eikö jatketa meidän kaikkien lempipeliä, Minecraftia. No niin, elikkä muurin rajat on nyt rakennettu kokonaan. Nää niin kuin seinustat vaan. Meni hetki, mutta ne on nyt tehty, kattokaa kuinka pitkällä ne jatkuu. Ja vielä tähän todisteeksi teille kaikille heittereille, game mode, ei pysty tekemään mitään. Tästä tulee aika simppeli muuri, mä oon aika simppeli muurin tekijä. Tehdään tästä tammesta tää lattia, ja sitten tähän tulee vielä semmonen aita ympärille. Mulla on täällä sulkerboksit täynnä niitä. Koko muurin pituus, mulla pitäisi riittää, mulla on toi sulkerboksi on melkein täynnä tässä läbejä. Cobblestone walleen, mulla on yksi sulkerboksi täynnä, pitäisi riittää. Sitten mä aion tehdä tähän ainakin kaksi porttia. Yhden tälle sivustalle ja yhden tonne sivustalle. Tai niiden porttien lähelle semmosia niin kuin pieniä koteja tänne muurin sisälle, missä ne vartijat sitten vois oleskella. Ja tää muuri kokonaan valmiiksi, tehdään ne kaikki portit ja kaikki tässä jaksossa. Tässä tulee järkyttävän iso satama keskus, merirosvo keskus, en mä tiedä miksi sitä kutsua, mutta mä lupaan, että tässä tulee hieno. Ei näiden muurien rajojen tekemiseen ei mennyt niin kauan. Ei mennyt niin paljon kobleja kuin mä luulin. Mulla jäi melkein yksi iso chestillinen kobleja yli. Mikä on ihan kiva, että yks ei tarvitse mennä heti hakkaan koblestoneen uudestaan. Mutta puuta pitää mennä hakkaamaan jossain kohtaa. Mun sulkerboksit aivan täyteen. Ja mä mietin semmoista, että mä varmaan teen joinain päivinä kaksi videoa päivässä. Mä en halua pelkästään Minecraftia julkaista niille, jotka ei halua pelkästään Minecraftia kattoo, niin mä julkaisen joinain päivinä kaksi videoa tulee esimerkiksi runescape-videoita ja ehkä Subnautica, jos mä haluan sitä jatkaa. Mulla vaan kävi siinä melkoinen kämmi. Mä kuolin ihan sika syvällä siinä ja menetin mun kaiken tavaraa, se ärsytti mun aika paljon. Kun tää päällyosa on nytten puuta, nyt noin reunat vielä tosta cobblestone muurista. Nää pitäis aika varmasti riittää koko tähän ympärykseen. Ainakin toivotaan niin. Sitten pitää vielä sitten pitää valastaa täältä päältä ja pitää valastaa tuot sisältä, ettei sinne synny monstereita. Tänne syntyy vielä mobeja tällä hetkellä näille blokeille, mutta sitten kun tää kokonaan muuria, niin tänne ei pitäisi pysty syntyä mitään. Vaikka valoa ei riittäisi, koska nää on släbejä ja släbeillehän ei pysty mobit syntyä. Eilen kun mä näitä reunoja tein, niin mulla kyllä eniten herma meni siihen, kun noi skeletonit ampumaan koko ajan. Onneksi mulla on tää Netherite armorit, näin se on se ihme knockback resistance. En lennellyt sentään koko ajan alas. Ja pari kertaa creeperit tuli ja posautteli, mutta voi voi. Täällä on jäätävä taistelu edessä, täällä on kaksi creeperi, no se creeperi tippu. Sä tiput kans. Säkin tiput, et tipukkaan. Sitten kun tää muuri on nyt tästä kohta laittu näillä aidoilla, niin mä voisin katsoa tätä aluetta silleen maksimilla render distance, että kuinka iso tää nyt on silleen. Kun ei se täällä mun render distance oikein näe, kun mä näen sitä toista puolta siitä muurista. Mä tajusin, että mä oon unohtanut tuon päivän kommenttijutun ihan kokonaan. Mä yritän parhaani mukaan muistaa sen tästä lähtien. Yksi ongelma siinä on kans, että mulla ei oo nahkaa yhtään, eikä kirjoja. Niin se hankaloittaa aika paljon niitä, kun ei pysty tekemään niitä lekterniä tai ei pysty niitä kirjoja tekemään. Nyt on koko muuri aidotettu. Katsotaan se nopeasti. Laitan sieltä se maksimi render distance 3.2. Ja muuten miksi? Tää pitää muuten lukita. Mä ikinä haluan vaihtaa tota. Se on about saman kokoinen alue kuin mun saaristo. Ihan järkyttävän kokoinen. Se on hirveän nautinnollista, kun pelaa 20 fps, mutta mietin, kun pystyis aina pelaa tällä, niin näkis aina oman hienon kylän tuolta. Ja tehdään noihin muureihin ne portit. Ne portit tulee ole aina kiinni. Käydään tekee vähän aitoja. Ja nämä portit on siis semmoiset samanlaiset kuin tuossa Graven kartanossa. Koska mulla aitaa valmiiksi yhtään. No vähän oak fencea tuolla. Kyllä mulla puutakin on täällä, et ei siitä ole pulaa. Mä luulen, että toi riittää ihan helposti. Mä en tarvitse noin paljon. Otan sitten tämän verran yli cobblestone aika paljon. Cobblestone hakkamista varten mä tein itselleni pari FNSY V-pikakseen, niin täällä on 3 FNSY V-tä.
Niin, no ne nyt on siellä turhaan, koska mulla ei mennyt kuin yksi rikki. Mulla meni vaan yksi ja puoli. Niin mulla nyt on, nyt on valmiina siellä, jos tarvitsee mennä hakkaan. Ja siellä on tosiaan beaconi. Beaconille mukana. Missä kohtaa mä haluan ne tehdä? Toisen mä halusin tänne. Tässä on vettä. Toinen tulee tähän. Tässä on just mukavan korkeakin tää kohta. Jees, tää pitää kyllä tosiaan valaista tää sisäpuoli täältä. Tuollakin näkyy yksi creeperi tuolla pimeässä. Siinä on vähän tämmöstä portin kehystä. Näyttäähän kivalta. No niin, nyt siitä puuttuu enää vaan itse aita. Tai itse, nyt siitä tästä puuttuu enää itse portti. Ja kuten sanottu, portit on tietenkin kiinni. Kuka niitä nyt auki pitäisi? Haluta mitään tunkeilijoita tänne. Tehdään tähän just viereen semmonen portinvartijan koppi. Älä creeperi nyt räjäytä yhtään mitään. Älä räjäytä mitään. Räjäyttely ei oo kivaa. Tää on tämmönen pieni portinvartijoitten koppi, mihin ne voi tulla. Ja me teettäis myös tikkaa, millä pääsee tonne ylös. Tohon ihan tämmönen supersimppeli pikku paikka, missä ne voi vaihtaa vuoroja ja levätä. Tämmöstä efektiä muuten ennen ei oo ollu. Et se valo tulee tuota niinku oven läpi. Ei varmasti oo ollu ennen. Täytetään tää ruma vesikolo tästä. Kas noin. Voitais nukkua täällä vartijoitten bunkissa ja mennä tekemään se toinen portti. Ja toinen portti tulee tulemaan johonkin tänne maille. Esimerkiksi tähän. Alright. Eli käydään vielä. Täällä on vielä tämmönen ruma creeperin räjäyttämä koloni. Täytetään tää vielä dirtillä. Itse mä haluan tehdä sen tähän, niin kuin, tähän tämmöseen pieneen niin syventeeseen tähän näin. Tästä tuli ihan niin iso kuin siitä toisesta. Tää on tämmönen pieni ja vaatimattomampi portti. Voi pentele nyt. Nyt otetaan projektiksi valasta toi sisäpuoli nyt ihan. Au. Mulla ei yhtään arrovia itellä, mä en pysty ampumaan niitä creepereitä. Mä oon vähän köyhä tällä hetkellä tuon arrovien suhteen, kun mulla ei oo Infinityä mun bovissa. Mulla on Mending. Ja Mending ja Infinityä ei pysty yhdistämään. Tähän tuli tämmönen miniportti, mutta ei se haittaa, se on ihan kiva. Tehdään tähän samanlainen pieni koppi näille vartioille. Mä lisään tähän pieni semmoista tarinaa vähän, että tää on se vartijakoppi, mihin kukaan vartija ei halua viettää vuoronsa, koska täällä ei ole edes sänkyjä. Ja syy siihen on, että tää on justiin tämmönen vanha portti, mitä oikeastaan käytetä. Ja silloin kun tää tehtiin, niin niillä ei ollut varaa tänne sänkyjä tehdä. Ja ne ei koskaan ole niitä lisännyt. Niin tää on tämmönen, mitä jokainen vartija inhoa. Huono tämmönen koppi, missä ei ole mitään muuta kuin vaan noin kolme juttua. No niin, sitten valastaan vähän tätä itse muurin päällyosaa vielä. No niin, katsotaan meidän muuria taas vähän isommalla render distancella. Mennään katsomaan tätä Steve patsalta vähän silleen. Siis tästä tulee ihan törkeä hieno mesta kyllä. Tää oikeesti saa, kun laittaa tää iso renderistä, se saa näyttää tää alueen pieneltä, mutta kattokaa nyt oikeesti miten iso tää on. Miettikää, kun tää on täynnä kaikkia taloja ja kaikkia teitä ja niinku... Tästä tulee ihan sika hieno. Okei, tehdään semmonen juttu, että tehdään vielä nopeasti lehmäfarmi. Joudutaan nyt tekemään näin valitettavasti. Olen pahoillani vihreät lampaat, mutta tähän tulee lehmiä. Kattokaa nyt lehmät, tää on tää mesta. Siellä on jääsaari. Siellä on meidän ruma jääsaari vai mitä. Ja sitten tossa on Baby Yoda patsas. Voitte sanoa sille moi. Ja sitten täällä on teidän lempikaverit, eli lampaat, mitkä on teidän vieressä aitauksessa. Ne on teidän lempikavereita. Ne on teidän lempikavereita, koska mä sanon niin, älkää kyselkö. Tänne sieltä. No, totta kai ne menee kumpikin siihen paattiin. Siis mikä tää lätisi? Onks toi kala tossa? Mitä ihmettä? Hirveä lätinä. Ei! Miksi?
Oho, miten mä saan nää pois tosta ilman, mä tapan ne? Noni, tulkaa. Tulkaa tänne. Hyvät pojat. No se ei ollutkaan niin vaikea, miksi mä en tuota aikaisemmin tehnyt. Ottakoon lampatkin vähän. Mä alan tästä lähteä tekemään silleen, mä kirjoitan enemmän kuin yhden päivän kommentin tämmöiseen kirjaan, koska tää tulee täyttymään muuten liian nopeasti. Mä kirjoitan aina tämmöiseen yhteen kirjaan enemmän kuin yhden. Tässä on tämän päivän kommentti. Halti äijö kommentoi epic. Lyhyt ja ytimekäs kommentti epic. Kommentoika alas, pääsitte ehkä seuraavaan päivän kommentti. Tervetuloa Halti äijö tänne meidän päivän kommenttien halliin. Mut jos kaunis katsoja, jos pidit, heitä tykkäys, tilaa kanava ja me nähdään ensi seikkailussa. Moro!